Tervetuloa pala kerrallaan. Tänään meillä on Omran Shaban Junior. Hän on vapauttelija, jos ette tiennyt. Nyt tiedät. Sun lempinimi? The Lebanese Gorilla. Joo. Mistä se tulee, koska Lebanonissa ei ole näitä eläimiä? Ei olekaan. Moni lebanolainen meni Afrikkaan kato avaa firmoja. Niin mä olin, että se on hyvä yhdistys, kun on menestyneet, niin Lebanese Gorilla. Ja... Okei. Okay. Toiko sieltä Afrikasta niitä gorilloja takaisin Lebanoniin vai miten? Mä et siis tiedä. Okay. Mutta en mä usko. Ei, musta tuntuu ne viihty siellä. Varmaan pitää sitten mennä katsoa. Mitä? Pitääkö tämä väite paikkaansa? Vapaaottelu on laji, jossa miehet ovat fyysisesti kontaktissa, hikivaluen, hyvin vähäisissä vaatteissa ja erilaisissa asennoissa. Pitää paikkaansa. Kyllä pitää, joo. Eli sinä harrastat tällaista? Kyllä. Ja olet ammattilainen tässä toiminnassa? Joo. Ei me aina olla niin lähellä, mutta kyllä niin kuin... Kun painitaan, niin ollaan aika lähellä, mutta... Kuinka lähellä ootte? No, riippuu miten se matsi menee, mutta se voi mennä aika läheiseksi, että joo. Mutta me aloitetaan kyllä sille aika kaukana toisista, että siinä on ainakin pari metriä. Käykö, että me tehdään tällainen segmentti, että mikä tulee mieleen? Riisi. Kana. Sukkahousut. Varmaan parempi olisi sanomat. Toiseen vaan. Seuraavaan. Banaani. Afrikka. Se tulee Afrikasta. Joo. Olisi tullut mieleen, että olisit sanonut gorilla. Ei tullut mieleen kyllä, ei. Huhujen mukaan sä ottelit äitisi selän takana. Kun hän sai tietää tästä ja pyysi näyttämään tätä lajia, sä näytit hänelle YouTubesta vääränlaisen lajin. Sanotaan näin, että mä näytin hienostunutta lajia, silleen, että missä ei olla niin väkivaltaisia. Mitkä on sun unelmat tässä kontaktilajissa? Olla paras ja niin etelä kuin pysty. Ja mitä tämä tarkoittaa sitten, että mikä on se huippu? Huippu on UFC-mestaruuslyö. UFC-organisaation mestaruuslyö. Ja tämän sinä tulet toteuttamaan kyllä. Lähitulevaisuudessa. Tulen. Ja tämä on lupaus. Tämä on itsellinen lupaus, kyllä. Sä voit luvata. Mä voin luvata sullekin, tietysti. Ei mitään aina. Pinky promise. Kertoisitko sinun lempiasentosi tässä lajissa, jossa sinä ja toinen mieshenkilö käytätte vastakkain. Kysyt sä painissa vai pystyottelussa? Tässä lajissa. Tässä lajissa, okei. Okay. Siinä on monta eri. Sanotaan, no tietysti aina kun on päällä on hyvä. On niinku, sulla on suojat tuolla kun sä oot päällä ja sä pystyt tehdä haittaa siinä päällä. Tehdä damagea. Se on aina hyvä olla päällä, tietysti. Et sä ikinä haluu olla alla. Sehän on sääntö niinku elämässä, älä oikein alla. Eli älä kanna sun selkää kellekään. Eli joo. Aika lailla mountti. Aika mountti ja sit guard top ja half guard ja joo, ihan varmasti. Nämä on sinun lempiasentoja? Joo. Okei. Tällainen tilanne. Sä tuut kotiin, sun, en tiedä onko sulla mies tai naisystävää. I'm straight. Joo. Okei. Suora. Tuut kotiin, sä näet, että siinä on joku toiminta päällä. Okei. Miten sä reagoisit tähän? Mikä käyttäisitkö sinun taitojasi? Mikä toiminta? Niin kuin pettäminen, että hän pussailee häntä ja... Okei. Miten sä reagoisit tähän? En mä tiedä. Sä vaan katsoisit vierestä. Varmasti ei katsois vierestä, mutta en tiedä. Se mitä tulee, niin tulee. En varmasti, joo, en mä tiedä. Monesko kerroksessa?
Onko paljon ikkunoita? Onko ikkuna auki? En mitä sanoa, mutta niinku. Tiedätkö? Sinulla on tosi makea parta. Kiitos. Kuinka usein sua pidetään terroristin? Sanotaan näin, että mä lennän aika paljon, niin varmaan aina kun mä oon Helsinki-Vantaan airportissa tai jossain muualla, niin kyllä mä aina joudun siihen lisätarkastukseen, sanotaanko näin. Ja tämä johtuu sinun partasta? No varmaan mun parrasta ja mun väristä ja mun korvista varmaan. Mitä vikaa sun korvissa? Ei mitään, niin se on vaan semmoset kukkakaalikorvat. Niin. Voisit sä näyttää? Tämmöset hienot. Seuraava osio, fill in the blank. Mm. Eli mä sanon jotain ja piip ja sä... Okei. Minä olen piip... Suora. Sanoit sä suora? Straight, yeah. Millä mielellä? Niinku, mä oon hetero. Sen ei tarvi olla mitenkään seksuaalista. Niin, mutta mä en tiedä miksi mulla tuli semmoinen vivaus. Sori. Yeah. Pahoittelut. Mä jäin siihen miettiä, että erikoinen vastaus. Yeah. Omron, jos sinulla on kysyttävää, kysy ihmeessä. Mä annan sulle kaksi kysymystä. Kaksi. Katsotaas. Kuvailit sen sun outfitin. Ei siinä ole siis mitään vikaa, mä vaan kysyn, kuka kuvailit sen sun outfitin. Mun... Kiitos, Omran. Kiitos. Mä menin sanoa, kuka tämän valitsi, mitä mä halunnut sanoa. Ei paineet. Bro, mä en voinut sanoa.